Yksi sekunti! Ei! Oi, oi. Mä en tiedä mikä mun tampus. Ei kai mikään, ne vaan saa räjäytetty tuolta jotain. Hei, hallo vennut! Lootboxilta. Häh? Me voitettiin se vai? Häh? What? Victory! Sillä onkin Victory! Miten toi oli Victory? Tyypit jäl meni rikkoutuneesta ovesta sisään sieltä. Mitä helvettiä? Se oli varmaan sekunnista kiinni. We broke the game! Mä oliks se vaan se, kun me päästiin 12 waveä läpi? Toi oli vasta 12 wave. Toi oli mihin me kuoltiin niin viimekskin. Niin vai näyttääks toi kumma, että me ollaan voitettu wavei? Mut toho, se oli toi sama määrä, mihin me viime kuoltiin. Mut mitä helvettiä? Niin. En mä tajua. Siellä oli kaikki hengissäkin vielä. That's more like it. That's more like it. I'll take it. Streak 83. Hurraa! Hyvää työtä. Saimme sen. Helppoa se ei ollut. Eikä se ollut heinäntekoa, mutta me teimme sen. Hyvä patsi! Hyvä Henri! Tää on varmaan se, mistä mulla kutina oli. Se eka. Joo. Ultti meni ihan pieleen, mut sit lähti tapahtumaan. Ja pörräävä sinikin tuli paikalle. Oi, mä otan pikku breikin, pelatkaa yksinä vaan. Pelatkaa yksinä. Niin. Ja pelatkaa keskenään. Pelatkaa keskenään. Ei. Mä vähän pelkäsin tätä. Oletko iloinen? Oletko onnellinen? Onko etusormi kipeä? Suu muikeana. Painoitko spacea? En kertaa. Et saatana painoa. Kiitoksia potkista. Uraa. Tuossa näkyis hyvin se niitten Zeniatan reaktio, kun se oli nappi, mikä? Ei tullutkaan, kun Henri vei sen. Henri vei sen. Henren käkätin vai mikä se olikaan? Se ollut käkätin. Kepakko. En mä kyllä arvannut. Mä ajattelin nyt tässä kohtaa vasta. Nyt mä olisin tehnyt uuden spray. Onneksi mä tein sen etukäteen. I know what happened. Siitä on kyllä pakko antaa pussa. Nyt mä teen potkin spray siihen. Pam pam pam. Kerrankin kepakko saa jotain aikaiseksi. Hyvä. No voi. Voi. Pertilei. Mä luulin sanoa sitä Pertiksi. Pertilei. Nice! Pää! Suora pää. Pistoli perällä vielä naamaa. Nice! Millä me ei ton jälkeen voitettu sitä? Sen no, takia kun mä en osannu... Kun toi keskityvi veti mua päähän. Niin ja sit kun mä en osannu astua sinne satanan ruutuun sen jälkeen kun mä olin siellä vieressä. Murhaa semmonen. Hyvä kippu! Nice! Nice! Kippu löysi sisäisen lepakon. Niin. Grab the pussy! Grab the by the pussy! En voi uskoa, että joku valittiin presidentiksi sen jälkeen, kun se oli mennyt julkiseksi, että se on jo sanon noi. Niin. Mitä vittu amerikkalaiset. Niin. Mut se on ainoa, ketä pitää ottaa pienen ihmisen puolta, niin ne luulee, saatana höpöt. Täh. Mä en ymmärrä. Plus, että se on Putin, ketä sen sinne asensi. Niin. Se piti saada joku vitu höntti sinne vaan johtoon. Mm-hmm. Niin. Kyllä mä aika varma, että Putinkin mietti tällä hetkellä, että ei vittu. Ei mitään sen... tuli tehty, niin. Ei saata. Nice. Huhhuh, joo. Good job! Nice. Tää on se, kun sä pääsit niitten selkään, siin tuli ilmeisesti ihan kärryn. Surprise! Ei se ehtinyt saada double kill, kun keskeytettiin, kun se meni yli. Lekky toi voiton. Kyllä. Ei. Ja sain kaljat sylin, koska en osaa jostain syystä juoda. Se on yllättävän vaikeeta toisille. On. Se, mä en ymmärrä, mikä takia se yrittää aina ylähuulen kautta karkkuun. Mikä vitun neste toimii näin? What the fuck?
What? What? You huh? got it. Wait. Nice. Wait. Nice. Good job. I did nothing. No, the speed is far of any, no. And you said you did nothing. I swung the hammer. This was your revive. Oh my. Thank God. Tai ihan kauhea, että miksei ihmiset pysy pojolla? Mitä helvetin vaikeat siinä on? Älä muuta sano. Nice! Good job! Sanoi hän ja hyökkäsi niitten pojolle. Ei. Laihan kikkeli. Ei kärehdy. Neon Genesis. No niin. Hyvä poni. Piu piu. Siltihän loistaa. Minä heitin ne kulkuiluun. Perinteinen enviro. Hurraa! Se ei osannut skeitata sieltä takaisin, en mäkään osais. Toi apina oli kauhea. Se oli, se rankasi mua ihan homona tuossa. Oli kuollutkin, mutta toi takaisin se. Nice! Hyvä! Nice. Jos kohtaa Toni sanoo, missä se teleportti on. Ai että, se Jep. oli hyvä. Kommunikoikaa vittu. Kyllä, siitä oli jotain hyötyä kyllä. Olemme tulleet, olemme kommunikoineet. Mm. Oh, no! Mä luulin, että se loppus jo. Mä herkkoilin siellä vaan, mä soittelin kitaraa ja kaikkeen. No. Se oli hauskaa. Uudestaan. Auta. Hyvä poni. Hyvää. Tuli tässä ihan loppuun. Ihan oudesta. Tää tuli tähän ihan loppuun. Ensi Reaperi kuiluu. Ehkä vois käyttää tätä kuiluheittelua. Sä löit sen vielä hengiltä. Niin löin ja sit mä tipun tuolta. Essi Sipuli MVP. Hyvää, me edustamme täällä. Noi kaikille taas yksi ääni, niin kaikki on tyytyväisiä. Kenen saa? Ketä oli paras? Oh. Damn! I did it again, I went after the healers and forgot to be on the point. Oh dear. Play of the game. Mm. What's your six? Good job. How are you doing this? How many times today? That's a bit dirty. The only time I got there, mercy. Oh fuck! Fuck yeah! Hold it! Oh nice! Nicely done. Holy fuck. I did pretty much nothing, but... Hey, nice! Nice! Sick! Job, nice! Nice! Hooray, hooray! Nicely done. Smack it! This is the most 80s ever. Yes! Well, I have to admit this was awesome. Yeah, agreed. Nice. Holy fuck. What? What the hell? I don't know. What? I think what? Tasted a lot. Oh. No, nice! Yes! Good job! Sick. Nice. Nice! Pew! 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 Nice. Oh, nice.
You shot him in the dick. Nice! Nice! Holy fuck, you chop! Oh, we got it. We made a what? Yeah. Last victory of the evening. I think you'll get it, Leggy. Yeah, oh, I think so. Nice. Nice. It was just a good spot. Where the fuck? You cheeky. Oh, nice. Ah, that was pretty awesome. Hyvä, Toni! Kiitosia! Get your ass in here, kippa! Reaperi parka. Hurraa! We won! Ei se helppoa ollut. Ei, mut we won silti. Voi voi. Mut kato! Ei oo turretti. Mua kiitettiin, jee! Hyvä keppa, hyvä hiileri! Kenet sä boostasit? Kuka kiitti? Miksi? Meidän bossu. Nice. Tos vesse. Nice. Nice. Hurraa, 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 hurraa! Hurraa, hurraa! Hallo V-box! Pylly V-box. Kippo potki. Poni potki! Poni potki! Nice. Oho. Eipä se rimmaa. Hirvee teurastaja. Spam it like you mean it. Mitä 17 rikkipossu? Ei huono. Get your fingers up! Nice. Nice, hyvä kippo. Joo, mä kävin tämmösen riehumassa siinä välissä. Säppyparka. Se oli paljon parempi meidän kanssa. Nice. Nice. Eiku 16. En mä tää kummaa mä teston. Sipisin mua niin hyvin hengissä, mun lekkari niin. Niin saatu. En minä olis pysynyt hengissä, ilmasi niin siellä. Toni riehu kyllä hienosti joo. Ois toi Raikinikin kyllä he on sen. Ei. Ei ole muita kuin me. Ei. Totta. Sappy parkaa. Mä tulen sun sua sitä kohtaa. Hienoa. Vittori. Tottori. Ai se pastelikin jossain veis. Joo, tässä lopuus tosi kauan. Tässä me olimme tiimi. Nukkeparka. Mun on annettava tuolla sombra, se pelasti juu. 3 kertaa mun henkeni. Minä annoin myös. Taivas varjele! Mikä sieltä tulee? En kun tietäis. Niin. Kuule, se oli Lentäpä. Aika hyvä anaultti, minä sanon. Mitä sanoit? Että anaultti oli aika hyvä. Katson nyt mitä tapaa. Hyvä, nice. Kenet anaulttas? Minut, Horisa. Minä uuttasin Toni. Horisa, no oo. Vittu mikä kauhia saatana sarja tuli. Nice. Keiki. Minäkin laitan keikeen sitten, kun muutkin laittaa. Jaha. Ei no, vaan mennyt länkkärillä näin hyvin vähän aikaa. Nice. Tuo Kensi ampuu mua munaa. Mitä helvettiä minä muka tein? Varmaan se ultti tässä. Experience oblivion.
Experience Oblivion. Olipa tylsä. Minä annan Henrille äänen, koska... koska olin no, oman elämän iloinen Sanderi. Mä en tehnyt oikein mitään tässä. En mäkään. En kyllä oikeastaan mäkään. No, kyllä me siellä tyylikäs kolmikko. Kolmeles paan Henrin voittaa. Ai, Siin, Henri hoiti hommat kotiin ja me vaan nostettiin painoja. No olipas siinä. Kyllä Klemko ihan oikeassa. Mm. Oho, se oli meidän possu, minkä mä blokkasin sinne. Ups. Voi voi. Terve vaarana. Me tehtiin kippa. Jompikumpi meistä sai potkin tosta lopusta. Luultavasti. Mut se varmaan sä mä en tappanut kuin yhden. Ai ihan, mä luulin, että sä pyyhkäsit ne. Joo, aika hieno toi mitalli juttu. Joo. Pitää kantaa toi lintusta. Tässä me kippokaa pyyhkästä yhtä aikaa. Sinne mä blokkasin meidän possu. Voi voi. No ei sitä nyt aina voi tietää. Kone omia vai muita. Mm. Annan kippalle, koska kippo satoi taivaalta asiaa. Kippo väisteli nuolia koko pelin. Hän on... kun en mä väistelisi, siis mä oon oikeesti kauhean paineen. Nyt kun mä tiedän, että joku yrittää tappaa mut. Nyt mä en väistelee tää nyt. Mä vaan lentelin tyytyväisen taivaan, enkä tajunnut mitään. Oli oman mielen. Elämänsä Matrix-mies. Mitä? Rauski oli sieltä takaa. Vittu miten paskamainen liike. Perkele. Mä oon joulupukin se kuuli. Karppi, tervetuloa peliin. Tää oli oli hyvä peli. Hyvä meininki on. Voi voi. Taas ultti. Voi voi. Minä pörräsin sun takana. Ei ole! Mä en hoidelle pitäkään tuo. Voi voi sentään. Niin. Minä laitan kippolle äänen, vaikka Sidikin olisi sen ansainnut ehkä. Ja niin sai minun äänen. Kiitos vaan. Se oli mun eka bastion potkiikin. Oletko nyt ylpeä? En. Miksi sinä voit tuossa bastion potkiikin tulee just semmonen, että welcome here. Yay! Yay! Good job! So little room, so much range. Monkey. Smack them. I could not hit this Anne at all. I lost her several times. I was like, she was jumping around like a bunny. Mm. Yeah. Play of the game. What? Nice. They just get coming. The downstream of me. Hooray! Monkey streak! Finally! I got the environmental kill. Give it to me. No. Oh yes! Oh, nice! Oh god, please don't laugh. I'm like, okay, wait. I'm like, I'm gonna go in here. What? Oh, the door's there. Here you go. Nice. Here you go. Let's try that again. Nice. We don't have many tracer potks. Yeah. My goodness, Tracer's so funny. But I was so confused because I was like, yeah, I'm gonna go through that door. What? Wait, what? Good job. Kyllä ehkä pikkasen on päissään, mutta se meni ihan hyvin. Se meni ihan hyvin. Hyvin me vedetään. Hyvä lekkää. Enviro vai? Veteekö jotain muutakin?
Ei mennä niin brutaal. Se oli ihan vaan rehellinen kysymys. Oi vittu. Vittu. No niin, oli se hieno. Oli saat se. Hyvä. Tuosta hyvästä saat pistää. Mitä vittu on 12 striikki? Perkele. Ja mä mietin, että menikö OK. Sä yrität vaan kostaa sitä tönimistä mulle. Mitä vittua? Ei, ei, täällä on sitä armoria, täällä on Junkensteinin monsteri. Vas. Ei ollut minun. Weird. Good job. Kauhea vessahätä. Silloin aina voitetaan, kun sulla on vessahätä. That's very true. Miks mä en voittaa Reaperin tosissaan, mikä nimi on Felix? Noi kyllä pelas tosi omituisesta koko niin pelas, pelas hyvin out of the box. Niillä oli kauheet tiktakset ja juu. Ihan huonot sellaset. Henri! No mitä vittua, ei oo ikinä menty tätä näin nopeasti läpi. Se on ihan totta. Niin, ei voi heti olla siinä kohtaa, kun mä näin, että se koko niiden gruppi oli ton homman jälkeen, mä vaan jolkottelin pojolle, Henkka tuli peräisesti. Juu, se oli hyvä, kun sä sanoit, että mennään pojolle. Mm. Sinne mentiin ja vietiin se. Tuli parit ihan katkia. User entered your channel. Mitä vittua? Mistä on kyse? En mä tiedä. Tällun tietää kans. Ei oikeastaan ollut mistään kyse, kun se vaan lähti.